No, Joo. molemmat puhelimessa kiinni. No tämmösiä nää nykyteinit. Kyllä. Pitää sitä nyt ottaa muistaa. Pallonaamassa ja mun valokuvaa. Missä me tästä mennään seuraavaksi? Tän vuoren läpi. No niin on. Eli mennään tämän vuoren läpi. Tämä on makeeta. Kato sinä tämä kamera hetkeksi, minä otan vähän valokuvaa. No nyt on sulava jää nähty. Oh. Kyllä. Oli ihan hienot maat. Joo. Valokuvat ei ikinä ole oikein. Se on kyllä tuttu. Tää on tämmönen muumilaakso tämä. No. Taas. Jälleen kerran. Ei lukita ovea yleensä. Joo. Täällä kannattaa varmaan mutta tuoda viikingisti vetää perin. Gunnarsson. Eli sitten vaan vuoren läpi. Tämän vuoren toiselle puolelle. Katsotaan mitä siellä on. No kypsäliha sopi sellaisena esim. Hampurilaisiin. Mä nyt ehkä heti ensimmäisenä tästä tätä. No en mäkään. Jep. Ihan hyvin se meni. Hampurilaispihvi. Nyt on näästin näköinen lämpöisessä. Sinne vaan sekoittelet se. Siinä on kuule niin paljon sälkeaineita, että Mä teen tämmösiä... vatsassa se sekoittuu kuitenkin. Niin Mitä mitäs? kakkaa tossa on? Missä? Tässä pullossa, kato. Baby shit. Tässä on tämmönen Jeren kokkihetki. Mitäs mäidää siellä on siellä? No nyt rasvaa. Siellä rasvaa. No, laita sitäkin vähän sinne. Sanotaan näin, kun mä tätä tässä mätän, niin tää näytä silleen kauhean houkuttelua. Se voi olla, että sit kun se on valmis, niin... Kaikki muut syö tuolla à la carte restaurantessa jotain ranskalaisia. Niin vähän syö rasvaa. Niin. Läskisoosia, niin kuin mummi sanoo. Niin, syökää sitä läskiä, se on terveellistä. No ei. Tässä on meidän tämän päivän Koiraruokaa. Tämmöistä toisessa semmoisia kisua. No joo. semmonen, mikä se on? Sheba. Shep. Kai mä nyt tosta vähän läskiä. Joo, se tuo makua siihen. Läskisoosia. Sitten Jos tää on tässä, hyvä, niin mä kyllä sitä aion niinku ostaa jatkossa. ja meidän teltta tietenkin. Mä hämärästi muistan, että me Himenäsen kaupassa mätettiin tätä siellä koulussa. Tässä me nyt hengataan jonkin aikaa.
Ilta on nyt mennyt tässä jonkin aikaa. Timelapsia on kuvattu. Aurinko rupeaa ehkä vähän laskemaan tässä. Samassa paikassa ollaan vieläkin, mutta... Oho. Vähän on ehkä... Ei nyt oo darra, ainakaan vielä. Niin mun mielestä vaikutat enemmän silleen, että sä oot vielä humalassa. Niin voi olla, että mä oon vielä humalassa. Jos sä 06 puhalsit, niin sä oot noin... 07. Niin sä oot vielä noin iloinen, niin se yleensä kuvastaa sitä, että sä oot enemmän niin päihtynyt. Minä olen aina iloinen. Taas kerran Captain's Log. Aamulla näyttää... Captain's Log. Tänään en tiedä mikä päivä tänään on. Torstai 13. Vuohi on vielä kännissä. Vuohi on vielä kännissä. Se on hyvin mahdollista, joo. Lätiin aika... Tunti tehti aamupalaa ja palkat saatiin siitä aika... Joo, saattaa sisältää karria. Kahvikin oli. Taisi olla ne meidän kahvimaailmat vähän tilalla, kun meillä palkkuusta. Tuot saa 30 kruunulla kahvin tosta. No. Niin ei tarvitse, tiedätkö, se voi olla jo sen arvosta, jos haluaa. Vedä myös, vedä. Eikö kannattais työntää, kun sit se ei... Mä työnnän sen. Kyllähän tämä tästä. Noin. Vähän on semmoinen säälittävä olo. Hyvä Niko, hyvä. Retkimies. Menikö sulla jo toka kesän löysäksi? Vanha mies vittu. Tää vähän niinku, sanotaan niinku, että ei tekisi mieli niinku täältä sivusta huudella, mutta tää näyttää vähän silleen, että on eka kerta. Hei. Ime sitä, se on hyvä. Turpakiita on hyvä. Noin, hyvä. Vuohi. Shut the fuck. Vuohi tunkee se kameran perseeseen ja tekee jotain asiaa. Mä teen. Mä odotan. Joskus pitää odottaa. Niin, että asiat tapahtuu sun puolesta. Niin. Sanotaan näin, että musta tuntuu, että mä olisin nyt vaan tiellä. Se voi olla. Niin musti tuntuu. Sä voit kohta ulostautua sisästäytyä autoon. Mm-hmm. Eka kauppa, mikä tulee, niin pitää kyllä ostaa viinaa. Kohta on ihan hirveä olo. Nyt se on tulossa. Mä tiedän. Mitä lähemmäs sinne nollaan. Niin. Me halutaan laskeutua sille we need flaps. Mut tuntuu, että me pidetään kiinni sit näitä läänistä. Mistä? Te ootte taas sunklinut jotain mun selän takaa, kun mä oon ollut nukkumassa. Vitun kullit. Mä kysyin sulta, sä sanot ihan sama. Niin, varmaan jossain 2 promille humala. Niinku, No ei ne mitään kummosia suunnitelmia ollut, mutta... no suu puhtaaksi. Mitä täällä on suunniteltu? Jätkä haluu Suomeen. En mä niin sano. Ei me tänään olla Suomeen menossa. Ei me ehittis vaikka me haluttais. Ei me hittais vaikka me haluttais. Niin. No mulle on oikeastaan ihan sama. Tehkää mitä teette. Katso, se on tavallaan mielenkiintoista. Siinähän näkee sitten mitä pojat on suunnitellut. Mutta toivottavasti suunnitelmaan kuuluu kuitenkin Haaparanta, koska minä haluan ostaa kamelin paskaa sieltä Ruotsista. Ei me ilman Ruotsia päästä pois. Niin. Ne on pakko mennä Ruotsin läpi. Haluttiin me sitä tai ei. Halusit tai ei.
No niin. No, vähän helpottaa. Tämmönen David Stars tässä. Aika vetinen. Vedin tossa Turkish Showeri ja sitten Karhulle kanssa. Niko ainoa jätkä. Niin. Käytti hyödyksi sitä saatana pestaa. Me vaan ravittiin palleja. Suomi pallo. Tiedätkö, mä katson mun naamaakin peilistä. Mä alan olemaan vähän nesteissä. Saatana. Me hikoilevan meremaavi. Jere on niin vitun mölli. Siis niin vittu semmonen... Vittu. Vittu esi-isät saatana on ylpeitä vittu. Minä en naapurille puhu. Perkele! Niinku just tommonen vittu. En tutustu kenenkään. En halua puhua. Vittu homoja kaikki. Tiedätkö? Paskakaupunki. Niinku just tällainen vittu. Joo. Nähtiin eilen siinä jotain portugalilaisia ja oliko ne belgialaisia ne toiset sitten? Joo, portugalilaisia ja belgialaisia, hei. Niin siis yksinään jää istumaan sinne. Minä en. Hei, mä olin ihan tyytyväinen, älä sä puutu siihen. Minä katson täällä vaan puolella. Minkä helvetti? Mä istunut pidempään, mutta mä en tiedä, kun on joko keinannut lähteä tai se halunnut, en tiedä. Sanoin sille monta kertaa, että se kun menet, ei mulle tarvitse säälistä. Ei se halunnut jättää sua yksin siihen. Sit se on dumbass vittu. No. Koska se on mun valinta jäädä siihen. Mä tykkään ihmisestä. Se on tommonen. No meidän Nalle. Hei. Sä et kyllä tommonen vittu suvakki vittu. Hei. She they pronoun. I'm strong independent man. Jep. Ei muuta kuin uuten nousu. We are stranded. Like Mipe always says. Stranded. On the mountains. There is no gas stations around anywhere. And I'm running low on beer. We need beer. Yes. Make red alert. Shields up. And I'm drunk. Käytiin tuossa poikien kanssa mäkissä. Nyt kun ollaan menossa, missä me ollaan menossa edes? Modle, Norway. Se on missä me ollaan. Ollaan Moldessa. Me ollaan menossa Trondheimiin kohti. Trollihaimiin. Nyt taitaa niin pitkälle, ettei tuu vettä. Käytännössä ei oo mitään plääniä. Ai mitä me tein? Sehän selviää sitten kun sinne päästään. Ruotsissa on halpaa viinaa. Niin siksi me vähän tavoitellaan päästä Ruotsiin asti ja sais yön nyt. Mutta saa yksi yö Ruotsissa. Maailmanmatkaajat. Vuorot loppuu, niin Kyllä se Ruotsikin kelpaa. No noin kun kukkulat jo nähty. Vittu toi rekka ei vissiin tuohon silleen, että me päästä pois täältä. Huono. No, sit meet siihen ja painat torveita. Tai sit tuolta. Men meneekö fan. toi ramppi? Ei taida mennä. No joo, tossa menee tommonen alapihalle, mutta Vittu paviaani, niin mitä teet puuhaa vittu? kyllähän me täältä pois päästään. Otin tossa pienet näpit ja pojat on sillä aikaa ottanut tossa joku ruottalaisen ullan ja Ulla sitten vuokraa jotain vitun mökkejä, en tiedä mitä. Sinne ollaan nyt sitten menossa. Viimeinen pitstop Norjassa ennen. Siirrytään taas Ruotsin puolelle. Niin, tähän loppuu Norjailut. Sitten ollaan Svärjeillä. pissään. Sinne mökkiin. Mulla on pisseen sinne mökkiin. En mä halua sitä, kiitos vaan. Mä tässä vähän lasken verenpaineita vielä mun Airbnbistä. 2 tuntia siinä meni vielä.
No ei nyt liioitella, eikö se tunti mennä? Ainakin 2 tuntia meni yhteensä, kun me edittiin paikkaa, sä editit paikkaa. Vittu. Se oli vittu ja saatana koko 2 tuntia, kun tää oli siis monta kertaa mä vaan lain puhelimen. Mä oon sanonut nukuttaa mun puolesta, vaikka että se tie sivussa. Don't give a shit no more. Okei. Se ois. Turo, are you Russian spy? Russia or no mother Russia? No mother Russia. Tässä aina löytyy tällainen paskat. Hyi vittu! Hei, bitch! Nyt se ei öksy minä. Eikö se tulee ulkoa? Vittu mikä kärre. Kyllä haisee taas vähän paska. Joo. Ruvetaan olla varmaan lähellä Ruotsia. Älä. Joo. Ja jotain vaan pahenee vittu. Joo. Tää on aika tommonen arobi. Aika jööti. Joo. Tästä on joku mikä Mid Journey, semmonen AI. Niin kun sä syötät sille aiheen, niin se piirtää siitä valokuvaa. Joo. Tiesit sen? Joo. Vähän hauska. Kyllä. Paljon tässä oli borderille? Ei tästä paljon paskaakaan pitäis olla enää. Ja. Tossa ollaan me, tossa border. Eli varmaan 5 kilsaa, jos sitäkään. 3. Customsit ei toimi täällä. Mikäs tossa? KGH. Siinä on joku Opnat 5. kahvila. Tai sit toi on Norjan tulli ja toi oli Ruotsin toi toinen tulli. Niin se puupa jo. Ne on säästäneet taas. Toivottavasti vaan nää saa netit, että me vittu löytetään perillä. Kato, maailma loppuu tuossa kartassa. Jep. Mulle mä kävisin himas. Tämmöiseen paikkaan nyt tässä. Apina saatana. Ei turha, toi jynkkyä. Mitä? Siellä sä katsot, se on jynkkyä. Joo, omaa kuvaa. Omaa Instagram-fäppiä. Mikä tää oli? Rakennettu 1880-luvulla. Kyllä. Joku semmoinen. 60 yö. Kelpaa kyllä. Kyllä kalliimpi kuin se eilinen vitun leirintämesta. Joo. Kahden tunnin. Se polunkaan. Ihan ok. Tää vaan nukkuu lattialla, kun ei lakanoita. Tää ei aiheuta pesua. Jep. Ostettiin vuokrattiin tällä mökkiä. Suomalaiset nukkuu lattialla. Makuupussassa. Minä en nuku toista sänkyyn. Se Ulla katsoi varmaan, kun makualusta oli makuupussi ja kannellaan sisällä. Joo. Sitten vedetään sardiini purkista. Joo. Ryystetään jotain ananas. Savuja oli. Joo. Ai kaljaa. Ihan kaljaa. Kokala. Ajaks mä huomenna? Meistä voi ihan Mä voin ajaa Ruotsia. Joo, mä taidan nyt vetäytyä vähäksi aikaa tuosta ajamisesta. Mä oon nyt vetänyt 1700 kilometriä tässä. Tikitetään me puoliksi sinne Punaiselle. Joo, nyt painetaan ehkä kohta nukkuu. Ehkä me tässä hetken aikaa jyppistää jotain. Jätkä ryystää noin kaljat naamaa tommonen vittu lehteksi ja sitten jupiset yksinästään. No, se voi olla. Noniin, tää meni taas kuona vittu, hei hei.
Mikko, onks auto vetää? Okei, vähän vaatteita. Käyn hakemassa vähän vaatteita sieltä kohta. Mitä? Joo. Tosi vaikea. Oi vittu. Mitäs rahaa niitä Vanha äijä Vanha äijä. Ei vittu. Nyt mä vasta näin tuo. Me kuvasta näytä sen elämässä. Konna katso taas. Noisa. Noise. Käydään hakee jotain sumppia. Snys. No mene nyt. On mullakin oikeuksia. Häh? Joo. Tästä. Mustaa silikoon. Mitä? Tiivistää vähän. Kuntoon niin mustaa silikoonia vaan vetää tähän. Tonne. Tuossa sanoit, että ennen yrittää 20 Ei. 25 kruunua. Siinä on nuuskaa, että sekään ei ole kyllä hirveän kallista. Ja siinä on sun Al Capone Flameakin oli ihan tyrkyllä oikein siinä vieressä. Sitä olisi kyllä voinut. Jätkä poltti kaikki mun flame. Paljonhan se maksaa täällä? Mä tiedän, että se on halvempaa kuin tästä Suomessa. Joo, ei se niin paljon. Mä ajattelin vaan sun vanhoin vuohen keuhkoja, että mä poltan sun. Tosi kiva. Mitään tekemistä ei ollut vähän Captain Morganin Morgalla. Ja... En minä polttanut niitä, se oli Morgan kun poltti. I'm the captain now. Jep, Morgan tyrkkäs sut ratin paikalta, Joo. tuli kuskiksi nyt. Näin kävi. No ei se mitään. Tää on ihan saman näköinen kuin oltais jossain vittu Pudasjärvellä tyyliin. Mm. Tämmönen ei missään. Tää on niinku, mitäs Keski-Ruotsia. Joo. Pohjanmaa. Aika mala jossain Vaasan kohdalla. Tuo oli tossa kyllä vittu, toi oli taas terämaalla toi. Nyt tää on vähän taas semmonen, tiiätsä. No kyllä se erämaa jatkuu varmaan tosta kosta. Tuo on vitu puhtaa. Kun se on puiden välissä, niin sä et edes näe mitään. Se on vaan sitä tunnelta tai semmoista. Niin. Kempeleissä on ihan samanlaista. Ja se, onneksi sitä Suomessa siellä niin käydään muuten varmaan superchargereilla Kempeleellä. Niin. Siellä me silloin pysähtyttiin hautaamaan aseella. No, matka jatkuu. Se otti joka kerta mun mielestä vastaan Kuviasta sen. Minkä? Eikö tuossa, mistä se viime? Eikä ottanutkaan. En mä tiedä vittu mitä se miksi. Kun ei muuten nyt siihen Ruotsin reissuun, kun mä ajoin niin vissiin kersaa. Kyllä se sulla tuolla Norjassa nämä pieniä. Niin siinä Norjassa, mutta siinä on niin tahtaa tietää, niin 100 kertaa oikein käy. Tesla automaattipilotti on vittumainen vehje. Ja sit automaattipilotti se nukuttaa. Ei sitä voi Niin. käyttää kuin Ajaminen käy niin tylsäksi, että vittu tohon nukahtaa, saatana. Aina väliin, purista vähän rattiin. Harder daddy. Ja sit väliin vittu meinaat nukahtaa, niin vittu liinat tiskiä, vittu kaikki kamat lentelee autossa, vittu. Niinku mitä vittua? Täällä me ollaan jossain. hyvin amerikkalainen.
Hyvin amerikkalaista. America swearia. Joo, paino vielä kaasua tosta, että se onkin semmonen fucking ass. Vittu Tesla. Joo. Vitu hiipit, suomalaiset hiipit. Joo, katso tossa tämmönen sähköauto. Aina sitten vähän V8 vitu. No, ei siinä mitään. Me ollaan jossain Keski-Ruotsissa. Aika... Pyykkiöiden säätö on perseestä. Sä pystyt sitä nopeutta säätää siitä ratista sillä, kun sä painat pyykkiä. Joo, se on ihan fine. Se on ihan paska. Se on ihan fine. Se on ihan paska. Lonkkakin Tuntuu, että meidän Aaparanta asti ehkä kauppaa. Että jos niinku haluaa sitä nuuskaa tai alkoa tai jotain, Joo. käydään jossain luuleassa. Mulla on joskus 6 aikaa. 7 aikaa. Katsotaan, että on kamerat, että jotain paskaa tiedät, että se pyykkiä päältä. Jaa. No niin, mennään. Mikäs vitu hippi susta tuli saatana vitu vitun, tiedätkö äijä heittelee aina niin satana paljon. No mut jos nyt on tuhkakuppi, niin miksei laita tuhkakuppiin sitä studiaan? Niin siis meillä on Tamagotchi täällä matkalla. Vittu, Siellä. se kävelee varmaan kohti itse pois. Joku avaa sen. Se on päällä. Aha. Miksi se, mitä mun pitää tällä tehdä? Pitää sitä kädessä. Ai niin. No niin, nyt ei enää chillimodevit. Joo, ei chillimuoden päällä. Hei, takapenkillä. Tää piipittää. No niin. Tuolla on ajettu taas joku mitä 300. Paljon tästä on Niko tullut? 300, mitä? 20. Niin, 320. 320 kilsaa. Ollaan tämmöisessä ruotsalaisessa Keravassa. No kyllä se on taka. Pitäisikö meidän käydä jossain kaupassa? Vai syömässä? Me ottaakin kahta. Näytti vaan niin ohkaiselta toi kaapeli verran. Katsotaan Google Mapsissa, jos tässä on joku rafla tai joku. Missä vois käydä syömässä. Niin. Semmonen olisi aika plää. Ei kerätä syömään, kun toi on laitettu. Mä tein joku pikaruokala. Taas vähän mäkkäriä. Kauas tos menee tossa latauksessa? On tässä 35 minuuttia. Mietit, pitäisikö mä ottaa mun rotsi. Okei, no kato. Musta tuntuu, että Niko on alkoholisti. Se on nyt hikoillut tossa aika kauan aikaa. Yhden maan verran. Norjasta tänne. Hei, te ootte jo ryypännyt teidän automatkat. Mä en oo vielä kertaakaan. Mulla on oikeuksia. Samalla kuin Niin, koska muut tekee, niin munkin pitää. Niin, saatana. Kerro. Ei siinä. Vedä niitä seltreitä, siellähän on koko takapenkki täys ja Tamagotsikin on vielä mukana. Nyt tajut tota läppää, miksi pitää kantaa tota vitu saastasta pulloa. Tukkakuppi. Tuhkakuppi. Sätkämuki. Mitä vaan? Ehkä se nimi muutos sen käyttötarvitse. Paljon me on seuraava etappi? Se on varmaan taas se 300. Mä veikkaan, että se voi olla enemmän, jos sä haluat. 330. Mut mä tarkastan sen vielä Game Mapsilla sen. Oot sama setti. Nyt se alkoi. Sikausista olla juomaan. Kyllä mä jo voi jossain vaiheessa. Mä nyt ajan Ei sulla hetken. nyt pissaa. On tuo takakontissa. On siinä muutama kalja siellä. Niin, no joo, on se. Kysy se. Anna sä huolestui. Heti alkoi se. Ja äiti Tamminen siinä vittu. Hei, musta tuntuu, että mä oon tän porukan pääpeli. No sä nyt oot ollut vähän tän porukan pääpeli. Joukkueen johtaja Vittu. se päällä. Malva James. Gruntti. Joo. Ei mut se just syötiin siinä eilen, niin aina kun joku pisara siellä pöydällä. No niin, vittu, rupee vittu siivoos täällä. Se oli vielä aamullakin se pisara siellä. Pyyhin sen.
Joo, joo. No niin, heippa. Next destination. Alas vähän. Gleese, lykka, niin on se silmämääräisesti aika samannäköinen pätkä. Mennään tonne rannikolle. Nörtsön kunta. Mapsi ajaisi tuolta. Tää ajaa täältä. En mä tiedä, onko se mitä väliä. Tää sanooko... Oota, mä katon mikä toi on mesta. Anna mulle nimi. Town with no Töre. Niin, Turo. Mä nyt muistanut sua sit sanoa tästä näin, että tuossa on tuo vetoketju. Ei se. Ja nää antaa aika samaa ja ihan sama kumpaa kautta ja 3 tuntia. Mutta tosta on helpompi katsoa. Niin. Otat sä ton vitun jäteläjän tosta. Hyi vittu. Mä en ymmärrä tota juttua taas ollenkaan. Jere antaa sitä. Sä voit spillaa sen siellä takapenkille. Noniin. Ei muuta kuin kohti Suomenlahtea. Niin. Gulf of Finlandia. Tämmönen lomamatka. Joo. Aina on hyvä sää grillata. Aina on hyvä sää grillata. Niko nauttii seltsereitä takapenkillä. Joo. Katsoppa sitä. Se pääs nyt vauhtiin. Nyt elämä taas hymyilee. No eilen oli paha mieli, kun ei saanut mitään. Ei mulla on loma. Ihan terveiset sinne Jutalle vaan. Niin, joo. Mulla on lomaa. Sä opetit mut hyville tavoille. Voi herra jestas. Menisit joku vittu. Mene nyt karavaani siihen P. Ei vittu, miksi sä menet tuohon P:lle, jos se on niin jännää vittu. Herra jestas. Can't see shit. Mut hyvin menee. Hyvin menee. Tää on vähän niinku tämmönen amerikkalainen tää. Se tulee rakeen. Okei. Joo, mut ei mene nyt 30. Joo, ei tarvitse. Niin. Hyvin näkyy. Saatko näet nopeammin? Propelleja. Vittu takapenkki. Turpa kiinni. Ime sitä, se on hyvää. Vittu se on hyvä. No niin, se alkaa rauhoittumaan. Palataan taas. Ja tämmönen välitieto tässä. Vähän on tämmönen virtaongelma. Akku niinku vähän vähenee ja tuonne pitäisi päästä. Kyllä me sinne varmaan päästään. Päästettiin ensin ainakin Niko Kuselle tuolla. Pitää ulkoiluttaa sitä aina väliin. Ei mitään. Kyllähän me tästä päästään. Oli kajaus. Oli kajaus, joo. Mäkään en uskalla pierasta. No on siinä muutama jötökkä. Muutama risu. Pitää varmaan ostaa sitä aina. Kyllä mä semmosen täyssiivouksen teen tää reissulla. Ei Ei. kauheasti tullut kuvailtua, kun ei tossa ollut oikein mitään kuvattavaa. Niin. Se on ollut niinku ihan Tätä tää on ollut viimeiset 108. Niin tällaisia tyhjiä motoreita. Missä kaikki ruotsalaiset on? No niinku... Tuo tuo joku auto. No niissä vitun mäkkäreitä vittu istumassa vittu. Niitä on niin vitun paljon saatana. Siellä on joku luikku. Joo. Se mies vähän masentuu jotenkin. Poronpersän mies masentuu. Kyllä sä saanut sitä poropiksaa. Eivätkö sä kysymässä? No voi. Se on nyt sitten
Hölkön kölkö. Hölkön kölkö. Ryppäämiseksi meni. Lisää juotavaa, kun tarvitaan jostain ruotsalaista. Joo, tää on onks tää meidän viimeinen ruotsi? Se on päästä senkin prismaakin. Melkein kotona. Melkein. Ei nyt ihan kotona. Kotimaassa. Se on liikenneympyrän jälkeen silta. Siellä pitäisi löytyä Suomi. Sitten on vielä murjake tuuli. Vieläkään kun nähdään annettukaan suomalaista ilpeä. Eesti vittu ensi. Vitu eestimies. Vittu, että on kaukalta tullut kipposa kanssa. Joo, nyt on eksynyt eestipoika. Joo. Mitäs siellä näin pohjoisessa on? Etelän mies. Mitä siellä etelämies huijaa? Kävi pyörähtää tossa liikenneympyrässä, menee takaisin. Ruotsi nähty. In a second hand, let's not go to Sweden, it's a silly. Finland! Oi maamme Suomi. Tornea. Torne. Biarex. Tässä tämä nyt on tämä borderi sitten. Siellä jotain happeningia, kun toi vähän... No jotain issuuksia. On siellä tuli pakettiautokin vittu. Tai rajavartiolaitoksella. Tässä me ajetaan vittu. Onks ne vaan vahtimassa meitä? Ei tässä sit vissiin ollut mitään pysäytystä. Vaikka tässäkin mukaan se raja on. Tässä. Se on tossa vähän matkan päässä. Niinku tuolla. Ja varmaan hirveesti meistä Varmaan Suomen kansalaisesta. Suomi kutsu. Oi, ihan ensimmäisiä suomenkielisiä kylttejä oikealla fontilla vittu. Joo. Saatana. Osaa saatana. Kirjoittaa ne oikein vittu. Takapenkin tunnelmia. Ihan paskaa vittu. Ei vitsi. Ihan hauska. Puhuttiin tuossa aikaisemmin siitä, kun kaikki fontit on erilaisia niin ulkomaan, mutta sit Suomessa on ihan täysin erilainen. Ihan oma. Se on ihan siistiä. Nyt tää Puro. Ollaan Suomen puolella. Tornionjoki. Käsittääkseni. Puro. Vittu Puro. Niin ihan vitu puro se. Pieni tommonen lutakko. Oikeeta nopeuksia. 60 vittu. Ei enää 70. No, me mennään seuraavaksi nähdään Kemissä sitten. Liikennevalotkin on järjestelty silleen, että... Noniin. Nyt ollaan vihdoinkin Suomessa. Loppu Superchargeri-perseily ja niinku otetaan sitten ABC. ABC. On tääkin vähän niinku Superchargeri, mutta tää ei niinku Tesla. Joo, aito Tesla. Ihan paskaa. Kela on varmaan semmoista viimeisiä, mitkä suostuu lataa vaan Teslan pisteessä ja käyttää vaan Teslan T-paitaa. No, se on varmaan se sama porukka, kun käyttää Applea. Se on ehkä ainoa syy, mikä on vähän siis omaan alitantaan pilannut tätä automerkkiä, on ne fanboysit. Mut niitä on kaikessa. Niin on, mut siis... Minne? Toi se jäi kun poppasi. Katoppa nyt lisää juotavaa. Toi on kiinni. No eihän ole, kun vittu kello on 2. 21 luki tossa seinässä. Kello on Ei vaihtu vittu, aika. niin kun me ollaan Ruotsissa. Voi vittu. Suomen. No voi vee. Mä en muuten kans muistanut että se Aikavyöhyke. aikavyöhyke. Suomi jo tulevaisuudessa. Mä unohdin toi ihan kokonaan.
Tuohan teillä nyt viina. On mulla se pullo Morgania tossa. Ja sit siellä on kaljaa. Vitu kallista kaljaa. Ei hätä ole tämän näköinen. Siellä voit juoda sitä Morgania siitä. Se ei varmaan niin hyvää kuin se sun Hard-seltzeri, mutta... Ja näihin tunnelmiin sitten seuraava vittu ruokaa ja vittu täällä ei mitään muuta. Nyt mulla on vittu yksi vittu karripaska vittu tuolla vaan. Mulla ei vittu mitään. Nohan tossa jotain huoltoasemia jotain. Vittu McDonald's menee varmasti tossa. Oh jee, se meni jo vittu seuraava vittu 200 kilometrin päässä. Herran nimeä taas siellä huudetaan. Näihin tunnelmiin katsotaan mitä löytyy. Kyllä me siellä jotain ruokaa löydetään ja viinaakin ehkä. No viinaa ei välttämättä. Ruokaa kyllä. Mä en oo vetänyt mitään vittu kalaperstä tänään enää vittu.